Moikka kaikille, Stefanmestari täällä ja nyt tulis taas taikatemppuvideo. Tällä kertaa mä teen taikatempun kahdella tavallisella kuminauhalla. Mä laitan toisen tähän oikeaan käteen näin. Sitten toisen mä laitan nimettömän ja pikkurillin tähän tälleen. Sitten mä otan tän toisen kuminauhan täältä näin ja laitan sen tähän. Sitten mä otan tän tästä ja laitan sen tähän. Sitten mä otan tän täältä ja näin. Elikkä nyt tää on tällätteessä asennossa, mä saisin tän helpommallakin tavalla näin, mutta mä keksin tuolla tän tavoite, joten tehdään näin. Ja sitten kun yritämme vetää tästä tälleen pois, niin huomaamme, että se ei onnistu. Kuten näkyy, niin se ei onnistu mitenkään. Mutta jos oikein kovaa yritetään vetää, niin nää saattaa mennä silleen läpi toisistaan. Yritetäänpäs vetää silleen nää. Näin. Elikkä meni toistensa läpi. Noin. Ja tällainen temppu oli nyt tällä kertaa. Tykätkää videosta, jos oli hyvä. Laittakaa myös kommentti, että millainen temppu oli. Ja tilatkaa ihmeessä kanavani, mutta se on sitten moikka!